Ilmeisesti tuolla, niin, että vaikka nyt eletäänkin tämmöistä niin kuin todella niin kuin etämaailmaa ja ihmisillä olisi niin kuin käytännössä helppo olla yhteydessä ihan mistä vaan, niin kyllä se, ilmeisesti noi, niin kuin, toimipisteet on varsinkin tuon niin kuin myynnin kannalta sitten olennaisia. Että sanoit, että vähän niin kuin sen Saksan toimiston kautta pääsette sinne Keski-Eurooppaan käsiksi. Että mikä se merkitys sun mielestä noilla on sen niin kuin myynnin kannalta? No kyllä mä itse uskon edelleen se, että sulla pitää se paikallinen tavallaan niin kuin läsnäolo olla niillä markkinoilla, missä töitä teet. Että täysin etänä tapahtumaa, niin se on ehkä vähän niin kuin, sanoisin, työlästä vielä. Että kyllä se vaatii semmoinen niin kuin asiakkuuden hallinta, asiakassuhteen hoito ja muut, että sulla on se vahva paikallinen läsnäolo, niin se tuo lisää luottamusta. Lisää luottamusta tosi paljon ja sitten tavallaan niin kuin se, että asiat menee jouhevammin eteenpäin. Et se, mä itse uskon siihen hybriditekemiseen, että ainakin osa porukasta on aina paikan päällä asiakkaan kanssa tekemässä, jolloin me päästään sitten tavallaan niin kuin hyvin niin kuin tavallaan lähelle siihen asiakkaan tekemiseen ja ollaan aidosti niin kuin siinä niin kuin välittömässä kommunikaatiossa. Et vaikka se kommunikaatio aika hyvin tässä niin kuin toimii etänäkin ja siihen ollaan sitä, mitä on muutama vuosi jo opeteltu tässä pakostakin, niin. Ei se tule ikinä korvaamaan sitä, että ollaan niin kuin aidosti läsnä siellä ja samassa neuvotteluhuoneessa suunnittelemassa asioita yhdessä ja viemässä niitä toteutukseen, niin sen takia uskotaan siihen, että tämä niin kuin yhdistelmä on se tulevaisuuden tapa. Joo, näin justiinsa. On tärkeää saada pidettyä se semmoinen niin kuin myös semmoinen face-to-face kontakti tarvittaessa sitten aina. Kyllä. Ja sitten on se kuitenkin sitten niin kuin myös se, että minkä takia me avataan sitten niin kuin toimisto sitä varten, että työtä pystytään tekemään etänä. Niin kyllä kuitenkin ihmiset kaipaa sitä niin kuin yhteistä aikaa ja läsnäoloa. Et ei me välttämättä tulla kokonaan palaamaan toimistoelämään sillä tavalla, että oletetaan, että ihmiset siellä on 5 päivää viikossa. Mutta sillä tavalla, että ne yhteiset tietyt kosketuspisteet jatkossakin on ja vähintään muutaman kerran viikossa näkisi ihmisiä ja niitä kollegoita toimistolla, että saadaan se kulttuuri kehittymään ja kukoistamaan ja ihmisiä koulutettua vähän niin kuin eri tavalla kuin mitä se etänä onnistuu. Ja kaikki tämä, niin kyllä mä sinänsä uskon tuohon niin kuin hybridityöhön sillä tavalla, että oikeasti niin kuin palataan siihen niin kuin läheisempään yhteistyöhön näiden pelkkien näyttöjen takaa. Joo. Itse asiassa tällä hetkellä se suunta on enemmänkin siihen, että niin kuin takaisin toimistolle päin tai edes jonkin yhteiseen tilaan, kuin että välttämättä haluttaisiin niin kuin entisestään etäännyttää tai etäytyä ehkä. Just näin. Mitä toi sitten, että kun teillä on nyt kuitenkin aika hyvin tuommoista kokemusta tuosta niin kuin hybridiorganisaatioiden rakentamisesta ja siitä niin kuin työn organisoinnista, niin kerro siitä vielä vähän lisää. Eli että teillä on niin kuin tietty tiimi, joka saattaa olla ihan siellä asiakkaan niin kuin toimistoillakin mukana, mutta sitten onko se sitten tavallaan sen jälkeen, haetaanko se ihan jostain niin kuin yhteisen Slackin kautta, että kuka tekee mitäkin, vai organisoidaanko se vieläkin se työ sitten jotenkin toimistojen kesken? No tosi niin kuin tapauskohtaistahan se on, mutta pyritään siihen, että niin kuin meillä on fiksuja ihmisiä töissä, jotka osaa yhdessä tiimin kanssa niin kuin organisoida sen oman työn. Eli aika niin kuin semmoista niin kuin hyvällä tavalla semmoinen niin kuin itseohjautuva kehikko siihen työskentelyyn, eli luotetaan siihen, että ihmiset haluavat niin kuin olla arvokkaita sille projektille tai työlle, mitä he tekevät, ja löytää ne keinot ja väylät siihen, että miten pystyn olemaan tehokas ja tuottamaan arvoa. Eli käytännössä niin kuin halutaan niin kuin luottaa ihmisiin, mutta sitten taas samaan aikaan luodaan semmoinen hyvä tukiverkosto siihen taustalle, että miten niihin tavallaan tuloksiin päästään myöskin, että miten se firma tukee sen, miten sun kollegat tukee sua, miten sitten toimitaan, kun tulee haasteita tai ongelmia vastaan, että mistä se tuki löytyy. Niin sillä tavalla totta kai niin kuin pitää vaan varmistaa se, että meillä on erilaisia tämmöisiä tukevia elementtejä siinä, että on tiettyjä niin kuin prosesseja ja checkpointteja, jotka tukee sitä niin kuin kehitystyötä. Ja totta kai, niin kun tehdään enemmän hybridimoodissa ja etänä, niin niiden merkitys korostuu entisestään, kun semmoinen tietty niin kun päivittäinen, jos ollaan samassa tilassa tekemässä, niin siinä on, tietyt asiat muodostuu vähän niin kuin rutiineiksi, että miten vaikka niin kun käydään sitä keskustelua ja saadaan läpinäkyvyyttä siihen tehokkuuteen tai tekemiseen.
Niin et kyllähän ne helposti poistuu, että tietyllä tapaa vähän tuodaan niitä rutiineja takaisin erilaisten niin kuin prosessien ja mallien avulla. Ettei ne vaan pääse unohtumaan, että nimenomaan kaikki ne niin kuin softan laadukkuuteen tähtäävät toimenpiteet tulisi huomioitua siinä, että tehdään niin kuin asioita laadukkaasti ja ennen kaikkea järkevästi. Ja sillä tavalla, että ihmiset tulee kuulluksi siinä, että ne pääsee itse vaikuttamaan niihin valintoihin ja pääsee haastamaan niitä, että miksi tiettyjä juttuja tehdään. Ja totta kai niin kuin kaikki tämmöiset niin kuin code review-periaatteet ja muut, nehän on, niin kuin, ne toteutuu ihan yhtä lailla hyvin, koska ne on niin ihmisten selkärangassa, mutta muuten tavallaan ne tietyt elementit vaan pitää niin kuin juurruttaa osaksi sitä tekemistä ihan sama, että ollaanko paikan päällä vai etänä, mutta ne varmistaa, että ne toteutuu. Niin siinä meillä on ehkä niin kuin eniten panostettu nyt tässä viime vuosina, että tämmöiset asiat tulee niin kuin toteutumaan ja hommat toimii ihan yhtä hyvin kuin mitä se olisi, että oltaisiin puhtaasti paikan päällä. Mutta on se tiimiytymisen kannalta tietysti tosi tärkeää se, että ajoittaa sit ihmiset pääsee kuitenkin, oli ne missä maassa tahansa, niin viettämään sitä aikaa myös niin kuin samassa tilassa. Et kyllä siinä varmasti tulee just sitä, että tehdään tämmöisiä niin kuin tehoviikkoja, että kaikki tuodaan jatkossakin niin kuin samalle toimistolle, tehdään yhdessä töitä, ettei se tule sinänsä poistumaan. Niin, ja siinä taas niin kuin korostuu se, että se on kuitenkin tärkeää olla se toimisto, mihin voidaan niin kuin kutsua kanssa niitä niin kuin tehoviikkoihmisiä. Kyllä, kyllä. Joo, tässä on kyllä vähän just tommoisen niin kuin tiimiyttämisen ja muun kanssa, niin tuntuu, että kaikissa näissä jutuissa, niin jos siihen tulee se etuliite, niin se enemmänkin tarkoittaa sitä, että se on semmoinen ihan kiva, mutta ei todellakaan täysin sama juttu, että jos teillä on joku etätutustuminen tai etäkahvittelut, niin että joo, täytyy tehdä nyt näin, mutta se on niin kuin semmoinen ei lähellekään sama asia. Niinpä. Osaatko antaa vielä niin kuin tavallaan jonkun semmoisen esimerkin siitä, että minkälaisia juttuja niin kuin saanut toteutettua, mitkä just pitää sitä niin kuin yhteyttä yllä, että tuntuu, että aika monessa paikassa se ongelma on just siinä, että kun se oli niin helppoa ennen vaan huikata jollekulle siinä niin kuin pöydän toisella puolella, että mitä sä niin kuin tällä hetkellä teet ja vähän niin kuin jumailla siitä siinä samalla, niin sitten kun toi tavallaan just otetaan pois, niin sitten siinä ihmisten on pitänyt keksiä ihan uusia niin kuin tapoja tavallaan toteuttaa näitä juttuja, niin miltä ne, niin kuin ne tehdään käytännön, no käytän nyt semmoista sanaa kuin vaikka prosessi, niin miltä ne niin kuin näyttää sen päivittäisen tekemisen? No kyllä se näyttäytyy ehkä enemmän sillä tavalla, että ne on niin kuin suht kevyt rakenteisia kuitenkin, että ne on enemmän tämmöisiä niin kuin checkpointteja, missä tulee automatisoituja muistutuksia ihmisille, että onhan tietyt vaiheet tullut hoidettua ja siinä vähän niin kuin kuitataan lennosta sitä täskilistaa pois alta, mutta ehkä niin kuin mun mielestä ne haasteet eniten on liittynyt siihen niin kuin yhteisöllisyyden ylläpitämiseen, että kyllähän se tavallaan niin kuin hyvä tiimihenki ja tekeminen on säilynyt varsinkin niissä tiimeissä, jotka on jo pidempään tehnyt yhdessä, koska se on kuitenkin päivittäistä se interaktio ihmisten välillä, mutta sitten meilläkin on kuitenkin kovininkin aika niin kuin firma kasvanut ja kehittynyt ja varsinkin nyt, kun edelleen ollaan etätyömuodissa ja Espanjaankin palkataan uusia ihmisiä nytten, niin se, että miten ne ihmiset saadaan osaksi sitä työyhteisöä ja sitä niin kuin firman kulttuuria, niin se on mun mielestä ollut ehkä se niin kuin haastavampi osa-alue. Ja sitä on lähdetty taklaamaan niin kuin hyvinkin erilaisilla kokeiluilla, joista sitten ne parhaat on aina jätetty osaksi. Että meillä on paljon tällaisia niin kuin etälounaita, jossa ihmiset sitten syö yhteistä lounasta. Ei se annoska teostunut samanlaiselta videovälitykseltä, mitä siellä paikan päällä on, Mutta lähtökohtaisesti kaikkia tämmöisiä erilaisia kokeiluita, mistä parhaat käytännöt on aina niin kuin juurettu osaksi tekemistä. Yksi semmoinen niin kuin hyvä on just tämmöiset virtuaaliset kahvihetket ja virtuaaliset lounaat ja muut, jossa ihmiset pääsee juttelemaan myös niistä muistakin kuin työasioista. Sitä kautta sitten pääsee tekemiseen kiinni. Niin, että on varattu sitä niin kuin jutusteluaikaa erikseen, että se vaan täytyy niin kuin hoitaa vähän tuolla tavalla. Kyllä. Joo, ihan mielenkiintoista kuulla, että se niin kuin, näyttää tuommoinen niin kuin lounaskin toimii niin kuin tietyssä mielessä. Mutta kyllähän tuohon varmasti, tai se on mielenkiintoista tällä hetkellä, kun se on nimenomaan, nyt ollaan siinä kokeiluvaiheessa. Että kaikki tekee vähän niin kuin omia kokeiluja ja koittaa löytää niitä niin kuin hyviä keinoja, millä sitä yhteishenkeä saa luotua näiden niin kuin näyttöjenkin välillä. Niin. Siitä on aina mielenkiintoista kuulla, että minkälaisia ne tulokset on ollut. Kyllä. Ja kyllä täytyy Volttia ja Voltin tuotekehitystä kiittää siitä, että
aika mukavasti saatu implementoitu osaksi tätä tekemistä, että Volttiin saa yritystili ja ihmiset pystyy tilaamaan niin firman accountin kautta lounaan itsellensä ja hoitamaan sen sillä tavalla, että kummallakin on oikeasti niin kuin ihan hyvät ravintolaruot edessä ja pääsee sen ääressä juttelemaan. Niin se on ollut iso plussa. Edu, toihan onkin niin kuin ihan mahtava tuommoinen käytännön noppi, että yritystili Volttiin ja sitten voi molemmat nautiskella niin kuin lounasta. Mitä sä niin kuin näet, että musta tuntuu, että te olette kuitenkin ainakin Suomessa tietysti mielessä niin kuin ensimmäisten joukossa ainakin niin kuin luomassa tämmöistä niin kuin aktiivisesti tämmöistä niin kuin hybridimallista organisaatiota, mutta niin kuin näetkö sä, että tämä on se tapa edetä niin kuin tulevaisuudessa? Että no joo, kyllä mä itse olen luottavainen tietysti varmaan niin muutaman vuoden päästä nähdään se, että niin kuin, missä ollaan, että ollaanko niin kuin voittajien vai häviäjien joukossa, mutta kyllä mä itse uskon siihen, että ihmiset kaipaa kuitenkin sitä niin kuin vapautta valita, että mistä niitä töitä tulevaisuudessa tekee. Ja se, että jos me pystytään niin kuin luomaan ainakin täällä Euroopan sisällä semmoinen niin kuin kattava verkosto, että missä meillä olisi toimipisteitä, miten niitä tehdään, niin kyllä se varmasti on houkutteleva vaihtoehto. Ja täytyy sanoa, että kyllä itselläkin vähän niin kuin oma lehmä ojassa, että kyllä mä mielellään teen sieltä Espanjasta muutama kuukauden vuodessa töitä. Et ei se niin kuin silleen, että se nyt ei disclaimer vielä tähän, että tätä ei ole perustettu Mikan omia tarpeita varten, vaan kyllä tässä on niin kuin koko niin kuin firma ja meidän niin kuin asiakkaiden tarve etusijalla, mutta tämmöinen mahdollisuus nyt on tullut, niin aion ottaa siitä kyllä niin kaiken hyödyn irti. Että joo, niin ettei se ei ole ehdottomasti ainakaan mikään niin kuin negatiivinen asia, että on mahdollisuus käydä Espanjassa tekemässä töitä myös. Niinpä. Joo, ja niin kuin niistä vähän tuossa sivuttiinkin, että sä niin kuin että ehkä tällä hetkellä siinä on niin paljon kyse siitä niin kuin tasapainon hakemisesta, että tehdäänkö etänä vai halutaanko mennä toimistolle, mutta miten sä itse niin kuin näet tämmöisen niin kuin hajautetun työ ja etätyön mahdollisuudet niin kuin yleisellä tasolla, että tuleeko tämä niin kuin tästä vaan jatkumaan tämmöisenä kuin se tällä hetkellä on? Kyllä mä uskon näin, mutta sitten ennen kaikkea niin kuin meidän näkökulmasta se mahdollistaa sen niin kuin globaalin talentin hyödyntämisen eri tavalla. Eli se, että niin kuin me pystytään jatkossa niin kuin palkkaamaan ihmisiä ja tarjoamaan niille vaihtoehtoja, että minne ne haluaa muuttaa työn perässä. Totta kai ensisijainen tulee jatkossakin olemaan se, että niin kuin targetoidaan niitä jo valmiiksi tietyssä kaupungissa asuvia ihmisiä, mutta se, että niin kuin varsinkin Espanjaan on tosi paljon niin kuin halukkuutta vaikka Etelä-Amerikasta siirtyä, se on niin kuin helppo perheellisille tulla, kieli on sama, ja siellä on niin kuin osaajapuuli on niin kuin tosi erinäköinen sitten kuin mitä on tämä niin kuin perinteinen Euroopan osaajapuuli. Kyllä me sillä tavalla tullaan tarkoittamaan myös niin kuin sitä globaalia rekrytointia ajatellen meidän Euroopan markkinoita, että pystytään myös relokoimaan ihmisiä sitten niin kuin ja antamaan heille vaihtoehtoja, että käytännössä niin kuin nyt se on niin kuin haet Wunderlückille töihin, niin voit katsoa sitä, että haluatko tulla Helsinkiin, Berliiniin vai Malagaan, niin kyse avaa meille niin kuin uudenlaisen osaajapoolin kokonaisuudessaan. Joo. Onko näiden, niin kuin, onko näiden eri toimistojen välillä sitten minkälaista yhteistyötä tavallaan? Että onko, ihan jotenkin tällä käytännön, että onko teillä esimerkiksi yksi niin kuin iso jaettu Slack? Joo, kyllä meillä on käytännössä niin kuin tosi tiivis yhteistyö toimistojen välillä. Tietysti meillä on paljon yhteisiä tämmöisiä niin kuin kehitysfoorumeita just niin kuin meidän niin kuin prosesseihin liittyen, että miten me tehdään laadukasta työtä asiakkaille, niin se on täysin pyritty yhtenäistämään sitä samaa niin kuin HR-hyviä käytänteitä, markkinointi. Meillä on aina ollut yhteinen, myynti tekee tiivistä yhteistyötä samalla tavalla rekrytoinnissa. Kyllä siinä tietyllä tapaa kaikkia synergioita pyritään hyödyntämään. Totta kai siihen tulee se maakohtainen twisti mukaan, että tietyt jutut on vähän erilaisia. Ehkä ne on enemmän kuitenkin siellä niin kuin back-officeen liittyviä juttuja, jotka on sitten vähän niitä poikkeavia. Että se tavallaan niin kuin softan tekeminen aika lailla, että kuitenkin meillä kriteerinä on aina ollut se, että toimistojen välillä, että tavallaan niin kuin kriteeristö on sama, että minkälaisia ihmisiä me halutaan palkata. Että ei ole silleen, että niin kuin olisi jotenkin matalampi rima jollain toisella toimistolla. Ja eihän tuossa oikeastaan niin palkoissakaan mitään niin kuin ihan merkittäviä eroja ole, kun ollaan Euroopan sisällä. Sinänsä niin kuin, ei ne ei tavallaan vaikuta siihen niin paljon.